Moikka! Tervetuloa Pilates-harjoituksen pariin. Mun nimi on Hanna Joensuu ja mä pidän teille tänään lyhyen noin 15 minuutin harjoituksen ja näytän liikkeet, joita voit tehdä arjessasi vaikka joka päivä. Ja jos jaksat tehdä tätä säännöllisesti ja usein, niin huomaat, että alat voimaan paremmin. Keskivartalosi tuntuu ehkä vähän napakammalta, vahvemmalta ja erinäiset hartia- ja niskajumit saattaa myöskin helpottaa. Eli tuu rohkeasti kokeilemaan mukaan. Ja ennen kuin aloitetaan, niin hyvä muistaa aina, että kun me liikutaan ilman ohjaajan läsnäoloa, niin silloin tee liikkeitä vaan, jos ne tuntuu sopivalta sun sen hetkiseen päivään. Eli jos on jotakin erityistä, mikä vaikuttaa sun harjoitteluun, niin silloin aina tee omaa kehoa kuunnellen. Ja muutenkin, jos kaipaat enemmän taukoja tai haluat aloittaa ensin muutamasta liikkeestä ja lisätä näitä sitten loppua kohden enemmän omaa repertuaariin, niin kaikki tämä toimii oikein hyvin. Ja jos sulla tulee kysyttävää liikkeistä, mitä tässä videolla näytetään, tai harjoittelusta muuten, niin minun voi olla aina yhteydessä, ja löydät yhteystiedot sitten tämän videon lopuksi. Mutta lähdetään liikenteeseen. Sä tarvit minkä tahansa alustan, ja me lähdetään istualtaan liikkeelle niin, että jalkapohjat on maassa, polvet koukussa loivasti, ja voit ottaa kädet sinne jalan syrjään pehmeästi kiinni. Täältä hyvä pitkän selä asento, ota vaan happi sisään ja ulos hengityksellä lähde pyöristää alaselkää taakse, käännä vähän häntää jalkojen väliin, anna keuhkojen tyhjentyä. Ja vapauta hengitys, kulkee sitten mahdollisimman vapaasti, jatka samaa reittiä takaisin ylös pyöreällä selällä. Ja aloita häntä luusta kääntö jalkoväli kohti, vatsa vetää taakse, vähän niin kuin vetäisit vetskariin vyötärön yli kiinni. Ja pyöristä lisää vetämällä vatsaa taaksepäin, kun tuut takaisin ylös. Häntä jalkoväliin kohti. Jalkapohjat myös työntää lattiaa poispäin. Ja napauta jalat toisiinsa kiinni myös matkalla ylös. Aina jos tulee semmoinen kohta, että jalat meinaa lähtee irtoon maassa tai tulee muuten holton olo, niin auta sitten sieltä jalkoja toisiaan kiinni enemmän. Voit myös käsillä pikkusen tukea liikettä. Ja tehdään muutama kerta vielä oman kokoisena. Voit lähteä kasvattamaan, jos se tuntuu mahdolliselta, tai sitten pidä pienenä. Sillä, että saat vähän omaa selkää lämmiteltyä, keskivartalo heräteltyä tähän harjoitukseen. Ja viimeisellä rullauksella voit mennä aina tänne selinmakuulle asti. Jätä kädet pitkäksi kylkien viereen, oikaise jalat suoraksi. Ja löydä kantapäät hyvin yhteen. Täällä kun me ollaan suorin jaloin, käännä vähän häntää kohti kantapäitä, niin että alaselkä pikkusen oikeenee lattia kohti. Taas sellainen fiilis, että vetskari menee vyötärön yli kiinni. Lähde vaan täältä sisään hengityksellä, nostaa kädet ylös kohti kattoa. Ulos hengitys, vie käsipään taakse sen verran, että sulla pysyy tämä rintakehä ylävartalo hyvin maassa kiinni. Sisään hengitys palauttaa kädet ylös ja ulos hengitys paina kädet vartalo eteen. Kiinnitä huomioon etenkin sinne, missä ei ole liikettä, mikä koitetaan pitää stabiilina paikallaan. Eli pitkä selkä maassa. Hartia menisi alaspäin, kun kädet venyy pään taakse. Tavoite ei ole välttämättä viedä käsivarsia lattiaan, vaan tosiaan löytää kontrollia ja pituutta vyötärön keskivartaloon. Me lähdetään jatkaa täältä eteenpäin kohti pilateksen satasia seuraavalla kerralla. Nosta kädet ylös. Jatka ylävartalolla pyöristään eteen, kädet kuroo kohti varpaita. Paina olkapää alas. Voit käyttää pään alhaalla, kädet takana uudestaan. Ja koita painaa hartia alas, kun kädet venyy eteen. Katse omaa napaa. Seuraavalla voidaan jäädä ylös. Paina kantapäitä lattia. Pyöristä yläselkä, tunne muu pitkä vartalo maassa. Aloita sisäänhengityksellä käsillä napakka pumppaus ja uloshengitys jatkaa. Joka uloshengityksellä koita vetää vatsaa sisään, taas se vetskari vyötärön yli kiinni. Muu vartalo mahdollisimman vakaana, pää korkealla. Tää lähtee helposti jännittää meillä hartioita. Voit mielessäsi pudottaa pikkusen olkapäitä alas. Ja voit tehdä vähän oman päivän mukaan sen 5-10 hengitysparia. Ja sopivassa kohtaa pysäytä kädet ja rullaa nikama kerrallaan alas. Ja sit voit vapautella vähän päätä puolelta toiselle. Jos meinas lähtee niskat jännittää, voit aina aloittaa pienemmästä toistomäärästä ja sit lisätä näitä hengityspareja kohti sitä 10 sisään- ja uloshengitystä, kun jatkat harjoittelua.
Sitten tuodaan polvet taas koukkuun, jättäkää aika loiva kulma polviin, eli jalat on toisissaan taas kiinni, jalkapohjat työntää lattiaan. Otetaan taas sisään, hengitys, kädet ylös, ulos, hengitys vie taakse. Lähde pyöristää ylävartalo käsien mukana, vatsa sisään, voit napata jalan syrjästä kiinni, me siihen mihin pääset. Sama reitti jalas, vapauta hengitys. Ja nosta kädet ylös, kuurota eteen, vedä vatsaa sisään, koukista selkä kuopalle. Ja jos tuntuu, että sieltä on mahdollista lähteä rullaa pidemmälle, voit jatkaa. Kädet voi pitää kiinni jalasta tai olla vapaana ja pyöristä sinne, mihin pääset. Jos tuut pyöreänä ylös asti, niin säiltä selän pyöreä asento, paina päätä kohti polvia ja rullaa nikama kerrallaan alas. Silloin kun tulee itselle vaikein kohta, paina jalkoja tiukasti toisiinsa kiinni, vedä vatsaa poispäin jaloista ja jarrutellen nikama kerrallaan rullaus alas. Teet tää just sen kokoisena, kun sulle sopii tähän päivään. Meillä ei ole kiire päästä ylös asti, vaan sit kun se vartalo vähän vahvistuu ja aukeaa, niin sitten rullaus helpottuu myöskin ajan kanssa. Ja tee kerran vielä oman kokoinen liike, se voi olla se pienempi ylävartalon nosto tai sitten koko selän rullaus. Ja rullaa huolella nikama kerrallaan alas. Selin makuulle, oikaise jalat taas suoraksi, oot tarkkana kuitenkin, että alaselkä pysyisi mahdollisimman pitkänä maassa. Eli jos tarvii pitää polvi vähän koukussa, jos tuntuu kireältä, niin se on täällä ihan ok. Otetaan oikea polvi koukkuun vatsan päälle, vasen kantapää jää painaa lattiaa poispäin. Voit ottaa kiinni säären päältä, reiden takaa, mistä vaan saat. Ja vedä mahaa tiukasti sisään taas, niin kuin vetäisit vetskarin kiinni. Jätä jalka paikalleen, kädet tulee kylkien viereen ja nosta jalkaa yläviistoon suoraksi. Se voi mennä tuonne vähän eteenpäin, jos täällä kovasti puristaa etureisi, niin pikkusen helpota elämää. Lähdetään tekemään 5 ympyrää, jalka lähtee vasemmalta alas. Nousee oikealta ylös ja pieni stoppi. Ympyrä, jonka aikana muu vartalo pysyy täysin liikkumatta pitkänä lattiassa. Varsinkin lantio, alaselän alue. 5 ympyrän jälkeen me vaihdetaan suunta. Edelleen seistään tiukasti meidän jalkapohjaa vasten, vasenta kantapäätä vasten. Vatsa sisään, kun jalka kasee. Tee sen kokoisena tämä liike, että sun on helppo pitää lantio paikallaan. Ja ehkä 5 jälkeen vapauttele ensin oikea jalka maahan. Otetaan vasen jalka koukkuun vatsalle, ota reiden takaa kiinni tai sieltä mistä saat. Ja paina oikea nilkka hyvin koukkuun ja kantapää maahan. Maha sisään, vapauta kädet ja vie vasen jalka yläviistoon kurotukseen. Ja lähdetään oikealta alas, vasemmalta ylös ja nosto. Joka ympyrän välissä selkeä tauko. Vatsa menee taakse lattiaa kohti ja tukijalka painaa vahvasti lattiaa poispäin. 5 jälkeen suunta vaihtuu. Täysin liikkumatta. Varsinkin alaselkään kannattaa alkuun kiinnittää eniten huomiota lantion seutuun. Ja sitten sen 5 jälkeen sä voit tuoda vasemman polven vatsan päälle, ota säären päältä kiinni, nosta yläselkä pyöreäksi, vedä maha sisään, venytä vasen jalka yläviistoon riittävän korkealle, että se ei jää tänne lattiaa, vaan ehkä vähän omaa katsetta ylemmäs. Ulos hengityksellä tässä, vedä etureittä lähemmäs vartaloa, vasenta jalkaa, vaiha jalat. Ja ulos hengitys, tyhjennä keuhkot, vedä jalka vatsaa kohti. Maha sisään, veto. Täysin liikkumaton keskivartalo, vatsa vaan tiivistyy taakse kohti mattoa, katse pysyy korkealla omaa napaa kohti. 1 jalan veto meidän vatsaliikkeestä. Hartiat. Yritetään pitää sut rauhallisena, vaikka liike on haastava. Ja tee 5 pari loppuun. Jos aloitit vasemmalla, 5 oikealla. Ja tuo polvet vatsan päälle, vapauta päämaa. Halaa etureidet nyt aika lähelle vartaloa. Samalla koita säilyttää kuitenkin alaselkä mahdollisimman pitkänä lattiassa. Ja auta käsillä, yläselkä pyöreäksi, lyödä maha sisään. Lähdetään sisään hengityksellä, työntää kädet ja jalat suoraksi etuviistoon.
Uloshengitys koukista, vedä jalkoja vatsaa kohti. Vie jalat semmoiselle tasolle, että alaselkä on helppo pitää maassa. Eli ei tarvitse pyrkiä viedä jalkoja kauhean alas, vaan venytä eteenpäin. Kädet menee jalkojen kanssa samaan suuntaan. Voit vähän jopa työntää käsillä jalkoja vasten. Ja vatsa sisään, kun koukistat. Tee kaksi vielä. Happi sisään. Ja puhalla ulos. Ja viimeinen. Jonka jälkeen vapauttele pää maahan. Taas pienet keinottelut, jos on tarpeen. Jatketaan istuma-asentoa. Jalat tulee suoraksi ja suunnilleen tämän maton leveydelle auki. Jos on vaikea istua suorana, jalat suorana, niin sitten päästä polvia taas pikkusen pehmeäksi. Paina kantapäitä maahan ja kädet rennosti jalkojen väliin. Ota happi sisään paikalla, kasva selästä pituutta ylöspäin ja tyhjänä keuhkot, kun lähdet pyöristämään eteen. Samaa reittiä takaisin. Pitkä suoran selän asento, niin kuin rullaisit selän seinää vasten. Vatsa sisään ja pyöristä yläkautta eteen. Aina halutaan, että vatsan peitteet, vatsalihasten työ on poispäin jaloista, eli vedät taas sitä tiukkaa vetskaria kiinni samalla, kun ylävartalo koukistuu. Tehdään kerta vielä. Tämä on venytystä selkään. Ja tämän jälkeen voidaan kääntyä vatsalle. Voit mennä kummin päin vaan, tuntuu jo luontevammalta. Tarkistaa, että jalat on kapealla tai kiinni toisissaan. Kämmenet matolla, pikkusen ehkä tuolta, mitä mä sanoisin, korkeammalta vähän alemmas. Eli ei haluta, että jää kauhean ahtaasti hartiat korviin, vaan mieluummin kyynärpäitä vähän taaksepäin. Mutta niin, kyynärpäät ei kuitenkaan nouse niin kuin tänne punnerrukseen, vaan niin kevyt paikka kämmenille. Kämmenpohjat maassa, kantapäät yhdessä ja jalat pysyy lattiassa kiinni. Käännä hieman täältä häntää kohti kantoja niin, että alavatsalle tulee tila nousta ylös, alaselkä hieman oikenee. Lähdetään katse edellä tekemään joutsenen ojennus, eli vie rintakehää auki, veny hartioiden välistä eteenpäin ja samaa reittiä alas. Vatsa liukuu sisään, vetskari lähtee vetää kiinni samalla, kun ylävartalo aukeaa. Tehdään sen kokoisena liike, että me ei pudota alaselälle. Jalat ei nouse maasta. Katse vie liikettä. Ja aina toki taas sitä omaa kehoa kuunnellen, eli tämäkään, niin kuin mikään liike, ei aina sovi kaikille heti alkuun. Eli jos tuntuu, että pienempi liike on tarpeen tai haluat vielä odottaa ennen kuin lähdet tähän taivutukseen, niin anna aikaa. Tehdään vielä kerta. Vatsa sisään, venytys eteen ja tuu alas. Sen jälkeen käy pyöristää selkä. Voit ottaa kantapäistä kiinni, vedä napaa pois jaloista ja vapauttele. Ja käydään vielä uudelleen istumaan niin, että meillä on selän takana reilusti tilaa. Nyt jos kotimatto alusta on hirveän ohut, niin sitten näissä keinahdusliikkeissä suosittelen aina käyttämään omaa harkintaa, eli sen ei pitäisi tuntua ikävältä, vaan päinvastoin miellyttävältä selässä. Samoin se selän niin kuin tämänhetkinen liikkuvuus voi vaikuttaa siihen, että kannattaako tämä lisätä tähän loppuun. Pallonlailla keinahdusliikkeeseen lähdetään rakentamaan tänään niin, että tuo kämmenet maahan, jalkapohjat on maassa. Ja lähde vetää vatsaa sisään poispäin etureisistä, samalla kun työnnät käsillä pikkusen lattiaa poispäin, saat selän semmoisen syvään C-kirjaimen muotoisen kaareen. Työnnä käsillä niin paljon, että saat jalkapohjat irrotettua maasta, on kantapäät yhdessä, polvet voi olla pikkusen auki, ja tässä äärenpäältä kiinni, tai jos on tänne vaikea ylättää, niin reiden takaa. Kuitenkin niin, että meillä pysyy polvet koko ajan koukussa, vedän napa sisään, ja lähde keinahtaa taakse niin kuin pallo, pysäytä ylhäällä ennen kuin jalkapohjat tulee maahan. Sisäänhengitys keinahtaa taakse, uloshengitys tyhjentää ja nostaa. Pyritään koko ajan säilyttämään meidän pallo täysin saman kokoisena, niin että jalat ei lähde potkaisee suoraksi. Ja selkä pysyy koko ajan pyöreässä asennossa. Tietoinen siitä, missä on pää. Katse on koko ajan vatsaa kohti. Meidän pää ei ota vauhtia, eikä koppaa lattiaa. Tee ehkä viimeinen vielä. Ja vapauttele jalkapohjat maahan. Ja sitten voidaan tulla nelinkontin.
Mä menen tällä kertaa näin päin. Kämmenet hartioiden alla, polvet lonkkien alla. Koita löytää kämmen pohjalle tasaisesti paino. Vatsasta vahva kannatus ylöspäin, niin että meillä olisi mahdollisimman vähän painoa raajoilla, että me ei haluta roikkuu täällä hartioilla. Eli vetskari kiinni, katse vähän käsiä eteen. Koita säilyttää vartalo täysin liikkumatta. Lähdet viemään oikean jalan suoraksi taakse, niin että päkiä tulee maahan. Ja palauta takaisin. Sun vartalo on niin kuin pöytälevy, minkä alta jalka lähtee suoristumaan taakse. Ja palaa. Silloin kun yksi jalka venyy taakse, koita säilyttää paino kaikilla raajoilla niin, että sulle ei tarvitse vartalon lähteä nojaamaan puolelle toiselle. Ja jos haluat lisää haasteen, seuraa kerran kun oikea jalka on takana, jätä se tänne, vedä vatsa hyvin sisään, nosta toinen jalka viereen, vartaloasento ei muuttunut. Olet yksi kerrallaan takaisin alustaa. Voit myös jatkaa tuota edellistä. Päkiä maahan, vähän vatsaa sisään ja toinen jalka viereen. Me ei haluta, että lantio putoaa tai nousee. Ja viimeisiä. Tehdään tälle vielä vastapari. Koko ajan tosi vahva kannatus. Vatsan peitteestä ylöspäin. Jos haluat vielä ekstra haasteen, voit tehdä tänne 3 oman kokoista ojentajapunnerusta. Eli sen kokoisena, että selän asento säilyy. Pieni parempi kuin holtiton. Tai sitten vaan pieni pito asennossa, jonka jälkeen vapauta polvet maahan. Nosta selkä pyöreäksi. Ja jätä kädet vielä pitkäksi vartalon eteen. Sä voit täällä antaa vähän sivuttaista venytystä. Lähde viemään lantio kantapäiden ohi oikealle. Hengitä sisään kylkeen. Ja palauta keskelle. Sama toiseen suuntaan hengitä. Ja palauta keskelle. Ja sitten hyvällä tuella rullaa sieltä vielä istumaan. Ja siinä oli meidän pilatesharjoitus tältä päivältä. Toivottavasti tuli lämmin, happi ja veri lähti virtaamaan. Ja tosiaan, jos näistä tulee mitään kysymyksiä, haluat tietää lisää liikkeistä tai harjoittelusta tai haluat jotakin tarkennuksia johonkin, niin voit hyvin olla minun yhteydessä. Mä liitän mun yhteystiedot jonnekin tänne joko videon loppuun tai sitten infoihin sinne, minne tämä video tuleekin. Mukavia harjoitushetkiä. Voit tehdä tätä juuri niin usein, kun itsellesi hyvältä tuntuu. Moikka!